Mitä sä tykkäät siitä uudesta kiinalaisesta ravintolasta? Mitä raflaa sä tarkoitat? No sitä, mikä on keskustassa, torin laidalla. Mikä sen nimi olikaan? Bamboo Place tai joku? En oo käynyt siellä, mutta näyttää makealta. Se on tosi siisti paikka. Kaikki on uutta ja nettiä. Mä kävin siellä mun kaverin kanssa. Onko siellä hyvää safkaa? Mä söin paistettua riisiä kanavukkia. Musta se oli tosi hyvää, mutta mun kaverin mielestä ruoka oli liian tulista. Mä tykkään kyllä mausteisista ruuista, mutta onko se kallis paikkaa? No mä oon sitä mieltä, että kun kerrankin menen ulos syömään, niin hinnalla ei ole väliä. Mutta ihan kohtuuhintainen se oli. 20 per annos. Kuulostaa hyvältä. Mun on aina pakko katsoa lompakkoa, kun on opiskelija. Jotkut raflat ovat niin liian tyylitä. En mäkään joka viikko Vanhalinnassa voi käydä. Täytyy sanoa, että palvelu on mulle tärkeää. Se pelasi kyllä hyvin siellä kiinalaisessa. Mullekin on tärkeää, että palvelu pelaa. Vanhalinna on musta liian fiini paikka. On se vähän joo. Ainoa miinuspuoli siellä kiinalaisessa oli musiikki. Se oli ihan hirveetä. Mua häiritsee, jos musa on liian kovalla.